Tomi! Mihin sä oikein viet mua? Jonnekin metsään vai? Mopoillamme keulitaan, meemejäkin huudellaan. Nefo es paljo taimat krok. Ei oo helppoa Jonnen elämä. Ei oo helppoa. Joo, tänään ois testissä. Testissä uusi eli vanha GoPro. Mä ostin uuden GoPro. Tosi tää ei oo uus. Tai silleen uus. Mä ostin kaverilta tän käytettynä. Tää on Hero 4 Silveri. Ja mulla oli itelläni aikanaan tällainen pari vuotta ja sit se meni paskaks. Ja sitten mä päädyin sellaiseen tappeluun GoPron takuun kanssa, että kun aikanaan tää aiempi GoPro maahantuoja oli sellainen, että se ei halunnut millään pitää kiinni näistä takuuehdoista. Monet varmaan joutunut tappelemaan muutkin kyseisen firman kanssa siitä, että meneekö se GoPro takuuseen vai ei. Mulle oli se portti hajonnut, eli se ei ollut kestänyt sitä, mitä käytettiin. Ja ne valehteli mulle vielä siitä, että siellä on mukaan ruostetta. Ja mä lähetin sen kaverille tutkittavaksi, joka työskentelee tällaisessa firmassa, jossa tutkitaan ja niin kuin korjataan puhelimia ja tälleen näin. Ja hän tutki sen ja sanoi, että siellä ei ole vittuakaan ruostetta, vaan että siellä on semmonen portin jalka sisältäpäin katki, joka ei millään lailla voi olla mun oma syy. Ja tän takia sitten, kun se kaveri oli kuitenkin tutkinut sen, mä halusin osoittaa kuitenkin, että GoPro on mulle valehellut. Mutta silti se takuu raukesi siinä, että se oli mun kallis osoitus, mutta tää jos mikä niin osoittaa sen, että se aiempi GoPro on maahantuoja, niin ihan suoranaisesti valehteli asiakkailleen, että niistä syistä, että minkä takia se tuote niin kuin esim. On rikki, että se ei mukaan mene takuuseen. Ja mulla tässä käytössä sanoi, että se on ruosteessa se portti mukaan ja että sitä on käytetty ulkokäytössä, mikä on aika uskottavaa. Mut sit kun mietitään GoPro-mainoksia, että ne kuitenkin mainostaa tämmösiä ulkoaktiviteetteja tai niinku, että sitä voisi käyttää tällaisissa vesiurheilussa ja lumen keskellä ja tälleen, niin se ei oikein mene läpi tolleen, että jos niinku kuitenkin, että väitette, että siellä on ruostetta, niin sit silleen voi, ei se on mun vika, mä en oo sitä designannut ulkokäyttöä sitä kameraa. Mutta tästä oppineena sitten alkoikin mun pieni kamerakriisi, jonka takia mä hankin välissä yhden käytetyn GoPron. No yllätys, siihen tuli sama vika porttiin. Ja no sitten mä hankin kovalla rahalla vielä Hero 4 Blackin. Ja se on nyt mulla toiminut pitkään ja toimii edelleenkin ja on. Ja siitä on tosi tarkkaan, mä oon pitänyt takuuasiat hoidossa. Ja nyt mä ajattelin, kun kaveri myy halvalla tän Hero 4 Silverin, koska tässä oli tää näyttö tässä takana. Tää on oikeesti tosi hyvä sen takia, mä tykkään tästä Hero 4 Silveristä ehkä enemmän kuin sitä Blackista. Niin nyt mulla on kaksi GoProta, yllätys. Mä en keksi mitään käyttöä niille, tai silleen käyttöä. Et kyllähän mä nyt tiedän, mihin niitä, niinku, totta kai niillä voi kuvata, mut siis niinku... se, että mä mietin, että voisiks mä jotain niinku uusia kuvakulmia tai uusia juttuja toteuttaa tässä niinku. Esim. Yksi mitä mä mietin, kertokaa, mä oon nyt miettinyt, että mä voisin palautella tässä talvea aika vanhaa kunnon motologia, niin terkkui Miselle. Niin mä ajattelin, että jos se kamera löysi johonkin tähän näin, että joillain jenkkitubettajilla, ketkä oikeesti on sellaisia HC-motovloggaajia, niin niiltä löytyy toinen kamera tästä näin. Ja se on mun mielestä sinänsä hauskaa, että löytyis toinen kamera tästä näin. Koska nyt kun mä kuvaan teille tätä näin, niin kun selitän ja puhun tässä ja niin kun ajan samalla, te ette näe niinkään muuta kuin mun käsien ilmeet. Ja mä yritän käsillä tuoda, koska mä oon kova selittämään myös käsillä. Ja mä yritän käsillä tuoda jotakin silleen niin elettä, lisää elämää tähän niin videon sisältöön. Mun mietin, että se voisi olla kuitenkin hauskaa, jos saatais silleen sitä lisää elettä siihen, että te voisitte nähdä mun niin ilmeitä tai jotain tälleen näin, koska totta kai. Mut en mä tiedä, heittäkää mitä mieltä te ootte, pitäisikö edes kokeilla. Ai niin, ja jos teillä on jotain ehdotuksia motovlogi-aiheiksi, niin heittäkää tonne kommentteihin, sillä mulla on paljon asioita, mistä voisin puhua, mut sit se, että mitkä niitä niinku jengiä kiinnostaa, niin jos siellä on joku idea, kommentteihin heitetty idea, mikä teitä itteennekin kiinnostais, niin likettäkää sitä, niin sitten mä vaan valitsen ne aiheeksi, mitkä on niinku eniten saanut tykkäyksiä ja niinku kutsuttuu huomioon, niin silloin voidaan puhua niistä aiheista. Siis jos te haluatte, että mä tein motovlogeja.
pintaa! Tää on melkein illuminaatti. Entäs jos tontas ei sittenkään lopettanut? Ja näin se saadaan se tuntuma. Tosissas! Tämmönen kevyt spagaatti! Eiköhän tää villi vintta ollut tässä näin. Hieno. Tää räjähtää koko laitos.